oikealle, minne suuntaan me lähdetään ahkeleita oikealle. Nyt pitää tehdä. Ne ei vielä minnekään, kun tämän bussin mennä tiedä alle. Voit antaa vinkin, että minne me ollaan matkalla. Lähden keskustaan vai? Ei olla menossa keskustaan. Tai osittain, mutta ei ihan keskustaan. Sitten me ajetaanko me Ahtialaan päin? Tonne, me ajetaan nyt ensin tonne. Mä oon ollut hyvän suunnitelman, että ajetaan tuonne golfin suuntaan päin. Et sä luo jokesineitä, mitä kotona olisi kaikki näkisi? Nyt on niin lämmin, että tulee kuuma. No miten sitä? Mennään tuonne Lahden golfin suuntaan päin. Sen se. Niin se mennään Tipuran tietä pitkin mennään. Me ei kun mennään siis ihan kuule tätä, sitä tietä pitkin, millä päädytään, että me Heilammin tiellä. Se on Tipuran. Ihan suoraan mennään eteenpäin, ei käännetä K-kaupalla ollenkaan. Se, se golfikoma on Heinolantien varrella. Vanhan Heinolantien varrella. Ei se ole mikään Heilammin tiellä. Se kyllä on ihan kartastaan kattelu. Ei se ole Heilammin tie. No sovitaan sitten ennen, että tuu riita, mutta niin se on ollut. Eli se on tässä maantieteen. Eli nyt maantieteen raja on muutettu viime näkemästä. Kato. On siellä tien päässä.
Moi, nyt. Sun piti tulla tätä Pikertymän kadun kautta. Mä oon sun Pikertymän kadulla. Mä olen Pikertymän kadulla. No sitä kautta piti mennä. Mä lyön sitä reittiä, kun sanoit, että se oli ihan pitkä. Mä... No mitä se nyt ottaa? On. Mä menen aina sieltä kautta yleensä, se on nopea reitti, eikä mulla on mikä kiire yleensä. Sitä kautta yleensä ajaa. Se on niin nopea reitti. Varmaan sillä lailla, että sinne kiekoista päälle.
Eipä se päälle helpottaa kummasta. Sitten vielä voit nähdä vähän liikkua eteenpäin, niin sitten se paikantaa. Siinä edellisessä mittarissa pystyy jälkikäteen lisää lämpötila, jos haluaisi katsoa menneestä säätiedosta. Mutta niin pystyy lisää lämpötila, jos haluaisi menneestä säätiedosta katsoa kirjata sen. Mutta tässä uudessaan se mittaa jo itsestään sen lämpötilan. Se automaattisesti lisää sen lämpötilan siihen. Että historiatiedosta katsoa jostain. Edellisessä sillä, että ne pystyy kirjaamaan, kun katsoo jostain ilmoitettuna laitettuna jostain historiatiedosta, mikä haluaisi lämpötilan. Tämä nykyinen... Mutta tämä on mun uudempi. Se ei ole mitään lämpötila. Se itsestään itse jo lisää valmiiksi lämpötila. Se on se on yleensä sellaiset myös tuntitiedot. Mene taas tuonne. Se varmaan pistetään. Kun haet niin hitaasti, että kaatuu pyörä. Se tarvitsee vähän, liikettä. Thank you.
Mitä? Mitä? No. Tuosta matka on rauhaa. Tuolla on 18 jalki ravissa. Ja joo. Mut sitten kyllä on nyt se, kun aika tulee vastaan. Vai satamaan? Aika tulee kyllä vastaan sitten. Vai keskustasolta jäätelyä? Vai satamassa? Katsotaan. Ei varmaan satamaa mennä. Vai mennäänkö satamaan? Katsotaan. Tässä menee, kun jätät vaikka kiinni, kun tässä on tuollekin. Tuosta halutaan tämä. Tämä on niin keskustaa. Ei yltä tuon jäätelölle. 20 kun liikkeen. Se on vähän siinä esiin. Olisi jos aikaisempi. Sen ajatus. Eiköhän sitä lähteä kello 13. Täh? Eiköhän sitä lähteä viimeistään kello 13. Siitä nyt mennään tosta eteenpäin. Me otetaan tosta matkan varrella mitään.
pitää laittaa palaa. Nyt ollaan matkalla eteenpäin vaan. Thank you.
tämän takia mä ajattelin just, että mä menen ensimmäisenä ja sitten ei tarvitse turhaa. Sitten se saa. Sitten se näkee. Matkalla. Tonne suuntaan. Täh? Tonne suuntaan. Miten, minne siellä? Laitas nyt mitään valmiita, se oli puhelussa. Minne siellä olet matkalla? Olet aika pitkä reikä. Tonne suuntaan. Miksi? Ja sit siitä seuraavaksi kääntyy vasemmalle. Sieltä alkaa se maisemareitti. Mitä olet maisemareitti? No sieltä se maisemapolku alkaa. Ai jaa. Minä muuten taas toiseen suuntaan. Se alkaa sieltä. Sieltä se alkaa täällä. Sen takia mä yritin. Sen takia mä yritin ajaa laitaa. Näet sen suunta on perässä. Thank you.
mikään. No nyt voit sanoa. Thank you.